Hirvee! Onpa tuolla lähtiön syömässä täällä nyt rakatan epsanialaisia olivetteja jalapenon täytteellä. Kokeillaanpas, olisiko näissä putkua, kun ne pirit oli vähän hiina ja hiina. No jaa, eipä tota kyllä hirveästi tuoksahtusta tulee. Tältä se näyttää. No, ei muuta kuin käkättimen vaan. No ei tässä kyllä potkua ole. En minä toin jalapeno maistua ollenkaan tuolla. Olivetti kyllä maistuu, mutta he. Pettymys. Ei kyllä hirmu isoja pisteitä pysty antaa. No. Annetaan 2/5. Ei ole kyllä mitenkään ihmeellisiä. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hirveellistä, niin otetaan pieni kylpälön mehu. Tiipässä höpyä. Noin, hyvät päivät kaikille. Se on moro.